se lihas ei meinaa tarttua kyllä millään. Ei millään. Niin justi. Silleen näinikkästi. No, mä oon siis Ilvesmäen Liisa ja 55 vuotta vanha. Pikkulikasta asti olen treenannut yleisurheilua, naisvoimistelua ja juossut aika pitkä eli kestävyystreeniä, mutta sitten rupesi polvi vähän niin kuin vihottelee ja jotain hikiliikuntaa pitää saada ja sitten tyttäreni, joka tänne kanssa innostui sitten käymään, niin houkutteli äidin tänne, kun täällä on tämmöisiä muitakin vanhempia naisia, niin mä sitten uskalsin lähteä tonne. Nyt on sun vuoro. Niin. Minun nimeni on Pirja Vitikainen ja tää on 57 vuotta nyt. Sama juttu ihan lapsesta asti liikkunut aina. Eihän sitä ollut hyvänä aika. Mitä me tehtiin 60-luvulla? Mitään muuta kuin kipeltiin puissa ja räksänpesillä. Aika me on opittu kiipeilemään köydessä ja sitten me on opittu niin sitä nenän tunkemaan tuonne seinään ja sitten käsillä tälle seisontaa opittaa rohkeutta justiinsa, että kun miehet on semmoista, ei kun lisää rautaa. Itsekin on oppinut, pannaanpa lisää ja ei se haittu, se onnistu. Se on ihanaa. Mistä mä myös tykkään on se, että täällä on miehiä ja täällä on naisia ja täällä on kaikenikäisiä, että täällä on hirveän hyvä porukka. Että mä en kokoisia ja näköisiä niin, ja isoja ja pieniä. Että se, että näissä kaiken maailman jumppakerhoissa, mitä tässä niin kuin aikojen myötä on tullut koluttua, niin ei kyllä tämmöistä niin kuin, jotenkin mukavaa porukkaa en ole kyllä nähnyt missään. En olisi uskonut. Se toimintakyvyn ylläpitäminen, se on kyllä niin kuin tässä iässä erittäin tärkeää, että se kyykkääminen, niin kuin, me tarvitaan sitä kyykistelyä tässä loppuelämän aikana aika paljon. Kyllä se kyykkääminen taas on ottanut mun polveenkin, niin, että itse asiassa parempi nyt, että kyllä mä nyt on vähän pystynyt taas juoksemaan. Huippujuttu. Niin mehän jaksetaan tonne 80 ihan kepeästi. No, mulla on toivomus. Älä jätä se kysymys, että kerro itsestäsi sitä mitään. Joo, en minä. Mä en keksi mitään. Niin minäkin, että elä kysy semmoista. Koska mä oon miettinyt, että mitä mä sanoisin, ja mä en keksi millään. Myös sanotaan kumpikin, että ei me haluta kertoa. Mä sanon tän. Ei me haluta kertoa.